Katso. Kysytäänpä, että lähteekö se kyyti. Lähdekö kyyti? Lähe. No niin. Lähdetään käymään Nokia. Lähdetään käymään Nokia. Päivää. Päivä. Keijo ajaa ja itse sapi nukkua. Uskonto 10 ja Matikka 4, niin tuli sitten auton nimessä. No. Kuvitellaan ressua tässä. Kyllä se näin päin on ollut. Eikö tämä on näin? Vaikka vähän taaksepäin, niin saadaan vanteesta, jos se telttaa kiinni, niin se tulisi keskelle. Hyppäpä pikkusen. Lähkää jo sinne päin, ottaa autoon. Niin. Joo. Niin. Niin. Enpä sano No kunhan ei tulisi se, että kun se on katolla, niin sama. Minäpä en saa sanottua mitään. Niin. Se on, katsotaan, niin se on satana viimeisessä mutkassa joku kivi. Ja Niin. se on. Auto paskana sitten. Niin. Kahva yläreunaako? Niin, katse melkein oja peilistä taakse. Siinä. Peili etulajasta taakse. Ja tuossa pitää jättää tallelle sinne halliin. Häh? Tuossa pitää jättää tallelle sinne halliin. Tallin seinään. Halliseen. Vaan pitää. Nyt se Keijon kanssa katsotaan, onko se osaa tehdä. Katsotaan. Haippa tooli mulle. Se silmät kiinni se ilman. Heti kun rupesit kehumaan, niin se meni. Sekä meni siitä. Meillä on tämmönen professional teipparin työkalu. Katoppa kun sotkee. Niin. Tuonko soto? Eihän sitä saa. Paljon paremmin tuli täällä puolella. Katsotaan. Katsotaan miten se tää. Sinä vetäisit kinttalla, mulla on työ. Kyllä sekin meni aika hyvin.
se on semmonen numero, minkä kaikki muistaa ainakin. Tuolla on tuo harma ja kopipääsi, mikä näkyy tuolla pajalla. Sinne näkyy tulevan noita. Niinpä Oy, Koneurakointi, Hakala ja Hakala. Maaliin pääsy, saavutuksia monenlaisia. Sananvapaa. Moi. No moi vaan. Voi sitten myös jolla juuri. Naisten liikenneluokan kuljettajat. Niin. Katoppa näkyykö siinä mitään? Voidaan me ilmoittaa. 2,5 tuntia aikaa, niin älä... Nyt sehän pitäis vielä päästä pyörälle tuolta reittiä. Joku dokumentti. Ai sä dokumentoit lisää. Totta kai. Niin, tekee koulussa. Kaverin kanssa tehdä filmi. Ei näyttäpi lähtevä ihmisiä aika paljon. Onko 7 vai mikä? Se on se 1/4 tuumaa. Miten se oppi? Se on semmonen ihmeellinen. Eikohan se tuumaa? Eiku 1/6. Ja kerrotaan tuosta Legendsin Sora-sarjasta, eli Teivon raviradalla lähdetään 31.8. Alkaa kello 12. Tuo Legendsin Sora-sarja ja Sora-sarjan superviikonloppu. Kauden päätös on elokuun lopussa tiedossa huikea kisatunnelma, kun Legends-autot taistelevat Sora-ratojen herruudesta kahdessa eri kilpailussa. Ensimmäinen kisa ajetaan siis lauantaina 31.8. tuolla Ylöjärven Teivon raviradalla, jonka jälkeen siirrytään sitten 1. päivä syyskuuta Seinäjoelle Routakallion Speedway-radalle. Kiinni. Näitä tilaisuuksia et missään nimessä halua missata koko viikonloppu täynnä jännitystä ja vauhtia Sora-ratojen legendaa. Gladiaattorit kohtaavat toisensa ensin Teivolla 31.8. ja sitten Seinäjoella 1. syyskuuta. Niin käykää ihmeessä tsekkaamassa noita kilpailuja myöskin tässä sitten kuun lopussa. Kiinni. On täällä ili. Pohjois. Oota vähän. Nyt on kiinni. Pohja. Hirviä rutina. Ja Loukko.com on tämänkin kilpailijan toinen pääyhteistyökumppani Kiinni. yhdessä luksushuvilat.fi kanssa.
Säästät jopa 3 700 € hankkiessasi uuden Can-Am-mönkkärin. Kiinni. Hyödynnä voimassa olevan kampanjan sekä tuo vaihdossa laitteen. Se tuo mikä tahansa kastuerännyt mönkkiä tai vesientivaiheessa uuteen Can-Am-mönkkiä. Kiinni. Pyytämme sitten vaihdossa Kokeilapa mitä se saa. 500 € rahaa. Tähän käy myös epäkuntoiset laitteet, eli Sais nämä avoimetkin irti. Loukko.com. Loukko.comin löydätte tältä alueelta Jaskarin tie 310 Virta. Nehän sais panna nyt ne. Tässä ohitustien varressa näkyy vallanmainosta tuo Loukko.comin piste. Tuosta on irronnut tuo ruuvi. Voi vähän kauemmas. Riian olisi pitänyt olla täällä. Konehomma. Toivottavasti se meni sinne hierojalle. Se ei ollut mitään ruuvia, että mä kokeilen, että miltä se nyt tuntuu. Se on täällä paksumpi. Oliko sulla pikapeltiruuvi? Se oli se Roniikki. Kysyn niitä ruuveja. Niitä on sama pakiinpää. Kokeillaan mitä se nyt irrottaa. Sitten rupesi yhtäkkiä kantamaan ja lähti hiipimään viivalle. Saili oli tyhjää. Niin. Ei sitä nyt tummista. Ei tummista. Toimiiko se nyt? Niin siellä. Siellä. Sehän on oikeesti siviilikilvissä. Joo. On se hyvin tekee, niin se piti. No niin. Jos parikymmentä vuotta sitten ollut kartturina, niin auto on ulkoapäin saman näköinen, mutta kaikki muut on ihan erilaista. Kyllähän sillä tietysti liiottaa pientä muutosta. Niin on. Aivan. Niin se täytyy olla, kun ei, kaikki on kuivan. Mutta pannaan kato täytteen säiliöön ja ei pumppalla mennään tuonne. Ja... Tästä. Mikä konektori on? Se on Citica R3 Maxilla.
Maxista otettu. Otettiin jo sitä vähän kiinni. Joo. Joo, niitä pitää tehdä. Tässä tarvitaan sokeria. Joo. Ei jo tehdä vielä semmonen homma, että laitetaan laptop. Emeli, mene sisältä hakkeen, siellä on sisällä semmonen musta jatkoruokka pikkunen siellä jossakin keittiön pöydän alla. Pelosekaiset tunnelmat. Mikä? Pelosekaiset tunnelmat. Joo. Jämsättää taas. Pirkkalalaiskuljettaja PMP Kompa Onnia. Jospa se ei nyt tarvitsisi Olokoniemellä hävetä. Tällä? Jukalla. Niin. Otatko vissyä? Häh? Otatko vissyä? Eikö mä tuun pois, ei oo mitään panikkaa. Olipa mukavaa kun pelaa. On. Mä tiedän, että kiinnotaan koko ajan toiseksi. Joo, se on auki.
sivun kärkeen. Kuvaa vähän kauempaa, niin saatiin näkee jotain muuta kuin nenään. Mitä ollaan katsoa renkaat? Tässä. Juu, lämpimä. Oliko takarsipuu? Ei ne lämpiä vielä koko ajan. Tiedän vaikka saadaan pytty täältä. On siinä kiikun kaatu, että se kyllä nyt kääntyy, mutta niin tuo pitkä mutka tuolla, niin se tuntuu, että se niinku... Pitäisikö saatana laittaa tuo vakka ja taaksepäin? Ja sitten nuo crosskartit ja Nekets-kuljettajat saavat siellä uusia ongelmia. Jos se tuli hyvältä, niin Mennään tuonne uudestaan. No, mitkäs fiilikset on nyt? Mitä? Että mitkäs fiilikset on nyt? Nyt pitäisi ajaa muuten ihan oikeasti. Joo. Lopetetaan nyt tuo värkkääminen ja aletaan ajaa. Juuri näin. Tuossa meni Rinkeronen. Jos ihan pohjais pystyisit ajamaan. Häh? Jos ihan pohjat omassa luokassa pystyisit ajamaan. Sais ne pohjat ajas omassa luokassa, silloin voittais 2-vetosta yleiskilpaa. Niinkö? Juu. Yritä. Tätähän me ollaan yritetty kyllä koko kilpailu. No, sitähän yritetään, se on ihan sali. Niin. Mutta nyt varsinkin. Ja lähdetään starttiin kuppaamaan sitten. Joo.
tulee 68 tuossa. Meillä on vielä näitä muutamia. Se Lassila on ohi niin. Kuljetus kilpailun numero 69 Saku Saarijärvi. Kolmas kilpailija numerolla 66 Harri Hietala. Ja luokassa 10 neljänneksi ja kilpailija numerolla 67 Mikko Lassila. Kiitos. Se tuohia. Niin mitä? Mä tein alusta kuuntelin jotakin biisejä siinä. Pantiin sitten Emelin kanssa nukkuun. Tai mä en tiedä, paniko se Emelin nukkuun. Kyllä mä silloin 11 aikaa rupesin nukkumaan. Me taidettiin mennä melko yhtä aikaa. Mentiin me aikaisemmin. Syökästiin vähän leipää siinä vielä ja sitten pantiin nukkuun. Vedätkö sitä verhoa sitten kun kerkiä?